Moikka ja oikein kiva, kun tulit mun uudelle videolle. Me kuvataan nyt tämmönen muutaman päivän My Day-video. Tai tämmönen My Week, mikä se sitten voisi ikinä ollakaan. Mutta kuvataan vlogia. Viljami on meillä vielä huomiseen asti. Me lähdetään huomenna. Joo, ja Elmeri jää sit vielä mun luo. Mä lähden maanantaina. Sä lähdet maanantaina sit vasta. Seuraitin Rioron-vauvaa. Äiti Roori, se Rior. Ketä koiria? Siellähän kisa asuu oikein. Viljami koira, Elmeri koira ja Diesel koira ja Jenna koira. Noin. Valmista. Noin. Miten se kyllä taitava tyttö? Äidin prinsessa. Anna nyt kodi. Leikataanko me täällä? Kannuskynnet vaan, ei mitään muuta kuin 20. Noin. Mutta se on kyllä siellä ehkä onnistunut. Krista, niitä leikattiin vaan kyllä. Mitä? Minä sä olit? Onkohan Jenna ja Cream tuolla, kun Diesel kattelee sinne päin? Ei. Tuolla! Tuolla! Minä ei ikään. Hypsä possua täällä sopan seas. Niin. Olivia! Viisi kippaa on viisi koiraa. Olivia! Ja tuolla puolella on kuusi. Kuka tässä on? Se on Kristal eikä Siiri. Ei mitään mitään. Tää on Daisy prinsessa asuu täällä. Onko Olivia säkin prinsessa? Nyt me ollaan lähdössä Saariselelle. Meillä on koko konkkaronkku kyydillä. Aika hieno lippis. Mulla on dieselpipo ja häviaski lippis. Aika hieno. Ollaan lähdössä Saariselelle. Mutta nämä lapsukaiset ei tiedä, mitä me tehdään siellä, mutta minä tiedän. Koska tänäänkin on yllätys. Tänäänkin on yllätys, niin. Suske ja Hannu on lähtenyt sinne jo pyöräilemään aikaisemmin. Älä, mihinkä sä kaaruut? Pyörälläkö? Pyörällä kaaruu sellaiseen mutakkohon. Perillä! Mä veikkaan, että kun tossa on toi Holiday Club, niin mä veikkaan, että ainakin kun Turin Holiday Clubissa on se kylpylä, niin mä veikkaan, että kun tuolla on kylpylä, niin me ollaan menossa sinne kylpylään. Mä veikkaan, että nyt kun tuoskin lukee waterpark, niin tuolla on vesipuisto. Niinkö? Joo. Aseta kortti. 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 Kylpylä naisten pukeutumistila. Nice! Onko se aloittaa? On. Nyt on unkkarit saatu päälle. Ja let's go to swim. Sinne mä en ota kameraa mukaan. Tuoli vielä. Uimiset on nyt uitu. Nyt lähdetään syömään niin valoa. Ihana viileä tää pihalla tuo. Kuka tulee mun kyydissä? Elmeri. Vilja ei enää uskalla tulla mun kyydissä. Ai uskalla, mä en halua. Pake. Hei Vilja. Pizza, burgers, wings, drinks, music, sport. Viljami, onko sillä edes kotia? Joo. Jaa, no, heippa sitten. Tää on kiva pakkaskeli, teillä on kiva ajella pakkaskelis. Lähetään näin Ellun kaa koiriin. Käy sano Siirillekin vielä heippa. Joo. Heippa. Heippa. Mä oon menossa pakenkaan ruokkiin koiria ja täällä on pakkasta. Eilen oli aivan ylihienot revontulet, me voidaan laittaa tähän videolle vähän kuvia, mitä me otettiin illalla. Joo. Aika makea kyllä. Mitäs niitten kieli jäis jumiin tohon kulhoon siihen ei. Kohtaan, mihin ei tuu sitä ruokaa? Ei, se jää. Karina Karalle, ole hyvä. Sena, tule. Liva ja Siiri tuli sisälle. Miten Liva sä etit? Mihin me ollaan menossa? Ja mihin Rior on menos? Äiti Rior! Sä menis wrestlerin kanssa reffillä. Riva ja Siirikin on mukana. Se on tää kamera. Onks nähnyt ikinä kameraa?
Aika hienon näköistä täällä. Rior. Laitetaan sovikin ja päästetään koirat sitten. Apua, missä mun koirat on? Vier sitä hihna pois. Dior, Siiri. Eiku, niin, joo. Timo sai äsken kauhean juoksuhepulin, mutta jostakin syystä tää mun kameran tämä muistikortti ei välillä toimi. Se yhtäkkiä ilmoittaa, että ei pysty käyttämään. Niin se katos se video, se ei tallentanut ollenkaan. Tassu. Hyvä. Dior. Yksi vielä. Tippu maahan. Diva. Laula. Laula. Hyvä. Kuka sieltä tuloo? Se on Rissler! Aile sai oven auki. Kato, ettei se toinen ovi aukee. Siberian häski hyökkäys. Se lukko pitää laittaa siitä. Mä en ollut hoksannut sitä laittaa. Nei! Anna kun se olen naamia. Siva sai taas hepulin. Eikö Rissler yhtään tuu juokseen? Miten on haskit pelleilö? Tulee varret! Onko Resslerille vähän kovaa? Ja sä menet sinne kukkulan kuninkaaksi. Hyvä! Tassu. Valkoisia pelleilöjä. Älä liian pikkuja. Miten sujuu? Sinä! Me lähdetään ajan koiria. Narina karamellin viere. Painat sen vaan. Noin. Pysykö ne vaan vetämään? Niin, mä päästin kaasulta pois jalaan. Ei kun jarrulta. Juomatauko. Kellon tuli vähän kylmä. Lunch time. Tein jauhelihaa ja makaronia. Lähdetäänkö me kohta? Joo, mä just laitan pöytään. Nyt paketestaa posupalloa. Kerroitko kameralle, että me käytiin äsken mönkiä ajelulla ja... En kertonut. Ruokittiin koirat, meillä ei ollut kamera mukana. Mutta tässä kamerassa on akku loppu. Loppuuko se? No ei, mutta se vilkuttaa punaista. Tässä voi tehdä kyykkyjä. Täällä on tullut lunta. Tän aika ei täällä lunta ole. Hyvää huomenta! Tänään on torstai. Mulla on ollut jo yksi asiakas tälle päivää ja nyt Elmerikin on herännyt. Ollaan lähdössä lenkille Diva, Siiri ja Diorin kanssa. No ei oteta posupalloa mukaan. Diva ja Siiri on ollut yön sisällä, koska siellä on pakkasta, niin koirat sai tulla yöksi sisälle ja... Wow, kattokaa! Mä kuvasin sen jo. Ai sä kuvasit? Ai jaa. Okei, no mut nyt laitetaan pihavaatteet päälle, tai loputkin. Mulla on mun viime talvena itse virkkaama pipo päässä. MP siitä, Elmeri. Hieno. Mun piposta. Ja nyt käydään juottaa siis koirat, ja sit lähdetään lenkille. Kulhotkin on taas ihan jäässä. Niin jo. Nyt on hyvin köyhä juottu. Niin. Mä katsoin näitä kulhaa, niin toi jää näyttää aika paksulta. Divalle ja Siirille nyt juotto, että ne saa juoda ne lenkkiä. Riorille myös. Elmerille reippaana poikana kerää kaikista vesiastia pois. Ne on nyt niin umpijääs, että meidän pitää viedä ne varastoon sulamaan. Ja katsotaan, tuleeko lunta huomenna vai laitetaanko vesikipot takaisin. Taas nähtiin poroja. Vähän luulen, että ne saattaa nyt vetää aika kovaa ne koirat. Vitsi, täällä on kyllä mahtava keli.
Tulkaa uempalle, näyttää vähän siltä, että siellä on tota pilviä paljon. Että saa nähdä minkälainen päivä. Mä vähän luulen, että tää aurinkopaiste ei kestä ihan koko päivää, koska noi pilvet ehkä tulee tänne. Mut ihana tää kyllä. Tänään ajattelin, että ajattais korilla vähän pitempi lenkki. Tai mä käytin eilen siellä mönkiellä kattelemassa näitä reittejä, niin siellä olisi semmonen kiva lenkki, minkä mä ajattelin, että mentäis tänään. Vetääkö ne vähän kovaa? Tarviiks sä apua? No ei kyllä näe, mut voidaan katsoa. Ei tää on niin epäselvä kartta läheltä. Mitä mun koiranpennulle on käynyt? Mä mietin, että mihinkähän tää silta johtaa, mutta nyt mä tiedän. Niin. Sitten Dior meidän vuoro. No niin, hieno homma. No mitä Xena? Xena! Kuka on äitin kristal pistachiopähkinä? No sinä! Just! Hyvin tiedetty, sä oot kyllä aikamoinen tyyppi. No täytyy rakastaa sun. Riim! Nyt lähdetään kaatopaikalle viemään roskia. Tai tuosta raksatyömaalta ja sitten noita koirien ruoka. Pusseja ja muuta semmoista. Koska huomenna tulee tosiaan sitä lunta varmaankin, niin saadaan kaikki roskat tosta pihasta pois. Mä ja Pake ollaan tankkaamas. Ja sitten me mennään tonne pesulaan viemään tää auto. Onko se ikinä ollut autopesus? On. Onko se jännittävää? En mä tiedä, on se hauskaa. Ja mun mielestä se ei ole yhtään hauskaa, se on aivan kauhia. Pelottavaa. Se aloittaa. Harjan aika. Pitäisikö sun kehittää semmonen ja kirjoittaa semmonen kirja kuin Harjan aika? Ei. Rior! Let's go, boys and girls! Ho, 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 ho! Laitettiin Doris keulaan. Oikein hyvin on mennyt nyt. Se on ollut siellä jonkun pari kilometriä nyt. Hyvin maistuu koirille palkkari. Nyt on pelkkää palautusjuomaa. Ei ole lihaa ollenkaan se. Kriimi vähän. Hyi hyi. Hyvä lenkki oli. Vähän pysähdeltiin välillä. Selvittelemään koiria ja vaihtelemaan koirien paikkoja. Semmonen vähän erilainen lenkki. 18,3 kilometriä jättiin. Ja huomenna sitten koirilla vapaa päivä. Me tyhjättiin nää vesikipot, niin ne oli jäätynyt näin. Niissä jäi tällaiset. Nyt me ollaan lähdössä salibändiä pelaamaan, tai Ellu tulee ja katsoo sinne Netflixiä, kun mä pelaan. Me lähdetään nyt. Otetaanko tää kamera mukaan? En mä kyllä varmaan voi kuvata siellä hirveästi. Ei oteta kyllä bosuun mukaan. Onpas mulla naama vieläkin punainen. Niistä sählytreeneistä on monta tuntia. Kello on niinku 9:30 illalla, herranjumala. Me Elinan kanssa. Me Elmerin kanssa päätettiin, että me lopetetaan tää vlogi tähän. Tässä on nyt tullut jo useammalta päivältä. Me aloitettiin siitä, kun Viljami ja Elmerin perhe lähti. Ja nyt me lopetetaan tää. Seuraava video tulee sit, mikä me kuvataan viikonloppuna. Eli se on, mikä se on? Viikonloppu vlogi. Jos tykkäsit tästä videosta, painat tykkäystä. Muista tilata tää kanava. Katso ne videot tästä vierestä. Me nähdään sitten taas seuraavassa videossa. Joten siihen asti. Moikka!